Moi, mun nimi on Tuomas Leinonen ja mä esittelen nyt mun diplomityön, joka on tehty osana Aalto-yliopiston Spatial Planning and Transportation Engineering -maisteriohjelmaa. Työn aiheena on ollut sähköpotkulautailun kestävyys ja kulkumuotojen priorisointi Vantaalla. Työn on tilannut Vantaan kaupunki, joka on myös mun työnantaja. Työn valvojana on toiminut professori Tiina Rinne ja ohjaajana on toimineet Aalto-yliopistosta Pilvi Nummi ja Vantaan kaupungin liikenteen kehittämispäällikkö Emmi Pasanen. Ohjausryhmässä on lisäksi ollut mukana Margitta Kyttä ja Milos Mladenovic Aalto-yliopistosta sekä Suvi Rytkönen, joka on Vantaan kaupungilla hoitanut sähköpotkulautailuun liittyviä asioita. Sähköpotkulautailu on tutkittu Suomessa melko vähän, varsinkin liikennejärjestelmän näkökulmasta. Yksi laajimmista tutkimuksista on Mladenovicin, Dibagin ja Lopatnikovin vuonna 2022 tekemä arviointitutkimus sähköpotkulautojen käyttöönotosta Helsingissä. Tutkimuksen johtopäätöksissä on esitetty, että olisi tarpeellista määrittää sähköpotkulautailun paikka kulkumuotojen hierarkiassa. Vantaan kaupungin liikennesuunnittelussa on pohdittu, millaisia sähköpotkulautailuun liittyviä toimenpiteitä olisi syytä toteuttaa. Tämän työn taustatutkimusta tehtäessä on todettu, että ensin on määriteltävä sähköpotkulautailun kehittämisen haluttu strateginen suunta. Tässä työssä on pyritty vastaamaan kysymykseen, mikä pitäisi olla sähköpotkulautailun paikka kulkumuotojen hierarkiassa Vantaalla. Tähän kysymykseen vastaamista varten on muotoiltu kaksi muuta tutkimuskysymystä. Mikä on sähköpotkulautailun tilanne Vantaalla ja onko sähköpotkulautailu kestävää liikennettä? Tutkimuskysymyksiä ja tutkimusmenetelmiä on suunniteltu yhtenä toisiinsa vaikuttavana kokonaisuutena. Tutkimuskysymykseen 1 vastataan ensisijaisesti kyselytutkimuksella. Tutkimuskysymykseen 2 vastataan ensisijaisesti kirjallisten lähteiden avulla. Ja tutkimuskysymykseen 3 vastataan ensisijaisesti asiantuntijahaastatteluilla työpajalla. Asiantuntijahaastattelut on pidetty helmi-elokuussa. Haastattelin 8 sähköpotkulauta-asioihin liittyvää työtä tehnyttä asiantuntijaa 6 eri kaupungista sekä 1 konsultin, joka on tehnyt sähköpotkulautailuun liittyvää selvitys- ja suunnittelutyötä. Haastatteluissa selvitettiin näkemyksiä sähköpotkulautailusta, sähköpotkulautaoperaattorin kanssa työskentelystä, sähköpotkulautailun kestävyydestä ja kulkumuotojen priorisoinnista. Työpajan toteutin toukokuussa. Siihen osallistui 14 Vantaan kaupungin liikennesuunnittelun työntekijää. Pienryhmille annettiin tehtäväksi sijoittaa eri mikroliikkumisvälineitä kulkumuotojen hierarkiaan. Kyselytutkimus Vantaalla liikkuville oli avoinna touko-kesäkuussa. Toteutin sen osallistuvavantaa.fi-palvelussa. Kyselyä kohdennettiin vantaalaisille ja sähköpotkulautailijoille. Siitä tiedotettiin Facebookissa, kaupungin verkkosivuilla ja lisäksi jaoin esitteitä Tikkurilassa ja Myyrmäessä. Kyselyyn saatiin noin 1000 vastausta. Kyselyllä selvitettiin sähköpotkulautojen käyttöä ja liikkumistottumuksia. 26% vastaajista oli käyttänyt sähköpotkulautoja Vantaalla, 10% oli käyttänyt sähköpotkulautoja vain muualla kuin Vantaalla ja 64% ei ollut koskaan käyttänyt sähköpotkulautaa. Seuraavaksi esittelen työn tuloksia. Vuonna 2024 Vantaalla toimi 3 sähköpotkulautaoperaattoria, Bird, Ryde ja Tier. Niillä oli kaupungissa yhteensä
noin 1500 lautaa. Yhteiskäyttöisellä sähköpotkulaudalla tehdyn matkan keskimääräinen pituus oli noin 1,5 kilometriä. Tyypillinen sähköpotkulautailija Vantaalla oli 18-35-vuotias mies, joka käyttää yhteiskäyttöisiä sähköpotkulautoja satunnaisesti ja ei omista omaa sähköpotkulautaa. Hän teki sähköpotkulaudalla pääasiassa erilaisia vapaa-ajan matkoja, käytti niitä, koska niillä ajaminen on hauskaa ja niillä pääsee nopeasti paikasta toiseen. Sähköpotkulautaa käytettiin usein osana joukkoliikenteen matkaketjua. Merkittävimmät sähköpotkulautailuun liittyvät ongelmat Vantaalla olivat liikenneturvallisuus ja onnettomuudet sekä väärin pysäköidyt ja kaatuneet sähköpotkulaudat. Sitten mä oon tähän nostanut kyselytutkimuksesta yhden kysymyksen. Vastaajia pyydettiin ajattelemaan viimeisintä sähköpotkulaudalla tekemänsä matkaa ja kysyttiin, että jos et olisi voinut käyttää sähköpotkulautaa, millä kulkumuodolla olisit tehnyt kyseisen matkan? Yleisin vastaus oli, että olisi tehnyt matkan kävellen. Henkilöautolla matkan olisi tehnyt noin joka 5. vastaaja. Tästä voidaan päätellä, että mitä kulkumuotoja sähköpotkulautailulla on korvattu. Sähköpotkulautailun kestävyyttä on arvioitu ekologisen, taloudellisen sekä sosiaalisen ja kulttuurisen kestävyyden osalta. Työn tulosten perusteella sähköpotkulautailua voidaan pitää vähiten kestävänä kestävän liikenteen muotona. Sähköpotkulautailun elinkaaripäästöt matkustajakilometriä kohden ovat suuremmat kuin joukkoliikenteellä. Sähköpotkulautailu korvaa enimmäkseen kävelyä, joka johtaa päästöjen kasvuun ja hyötyliikunnan vähenemiseen. Sähköpotkulautailusta aiheutuu liikennesuoritteeseen nähden suuri määrä onnettomuuksia. Ja väärin pysäköidyt ja kaatuneet sähköpotkulaudat aiheuttavat merkittävää estevaikutusta kaupunkitilassa sekä heikentävät liikenneturvallisuutta. Mladenovic ja muut ovat tutkimuksessaan esittäneet, että sähköpotkulautailu pitäisi priorisoida kävelyn ja pyöräilyn alapuolelle, koska ne ovat kaikkein kestävimmät kulkumuodot, mutta toisaalta henkilöautoilun yläpuolelle, koska se on kaikkein vähiten kestävä kulkumuoto. Kysymykseksi jää sähköpotkulautailun ja joukkoliikenteen keskinäinen järjestys. Tässä tutkimuksessa sähköpotkulautailua on verrattu joukkoliikenteeseen suhteessa Euroopan unionin, Suomen ja Vantaan kaupungin liikennepoliittisiin linjauksiin ja päästövähennystavoitteisiin sekä työpajassa esille nousseiden ja haastateltujen asiantuntijoiden tärkeinä pitämien kulkumuotojen priorisoinnin kriteerien perusteella. Vertailun tulosten perusteella ehdotetaan, että sähköpotkulautailu tulee priorisoida joukkoliikenteen alapuolelle. Joukkoliikenne on sähköpotkulautailua kestävämpi ja yhdenvertaisempi kulkumuoto. Koska Mladenovicin tutkimuksessa on viitattu Helsingin kaupungin käyttämään kulkumuotojen priorisointiin, niin tässä sähköpotkulauta on sijoitettu siihen joukkoliikenteen ja henkilöautoilun väliin. Tarkoituksenmukaisena on pidetty, että sähköpotkulautailuun rinnastetaan muita sähköisen mikroliikkumisen muotoja, kuten leijulauta, segway, monopyörä ja moottorilla varustettu polkupyörä. Vantaan kaupungin liikennepoliittisessa ohjelmassa kulkumuotojen priorisointi on määritelty liikkumisaluekohtaisesti. Sähköpotkulautailun ongelmat keskittyvät kaupunkikeskuksiin. Siksi
Tässä työssä ehdotetaan, että sähköpotkulaudat sijoitetaan henkilöautojen kanssa tuonne matalimmalle tasolle. Kestävän liikkumisen alueilla maankäyttö ei ole ihan yhtä tiivistä, joten ongelmat ei samalla tavalla korostu. Ja siksi sähköpotkulautoilu on sijoitettu tuonne ylimmälle portaalle pyöräilyn ja joukkoliikenteen kanssa. Muilla asuinalueilla, yritysalueilla ja tiiviin yhdyskuntarakenteen ulkopuolisilla alueilla sähköpotkulautailu on sijoitettu tuonne keskimmäiselle portaalle pyöräilyn kanssa. Sitten johtopäätöksiä. Kyselytutkimuksen tulokset olivat hyvin samansuuntaiset kuin Mladenovicin tutkimuksessa Helsingissä. Se lisää molempien tutkimusten tulosten uskottavuutta ja puoltaa tulosten yleistettävyyttä muihin isoihin Suomen kaupunkeihin. Tulokset myös puoltaa sähköpotkulautailun tiukemman sääntelyn mahdollistamista osana valmisteilla olevaa mikroliikkumisen lainsäädäntöä. Ei ole selvää, että onko sähköpotkulautaoperaattorin liiketoiminta kannattavaa. Ja lisäksi tänä vuonna on tullut pakollinen liikennevakuutus noihin yhteiskäyttöisiin sähköpotkulautoihin. Ja tämä lainsäädäntö näyttää muutenkin olevan tiukkenemassa. Niin jää vähän epäselväksi, että onko noita sähköpotkulautapalveluita sitten enää tulevaisuudessa. Tässä on sitten tärkeimpiä toimenpidesuosituksia Vantaan kaupungille. Liikennepoliittinen ohjelma tulee päivittää tämän työn tuloksia sopivaksi katsotulla tavalla soveltaen. Kaupungin tulee osallistua mikroliikkumisen lainsäädännön valmisteluun. Mikroliikkumisen liikennesäännöt tunnetaan huonosti. Kaupungin kannattaisi niistä tiedottaa. Voisi esimerkiksi toteuttaa toisen asteen oppilaitoksissa tämmöisen tiedotuskampanjan. Ja sitten sähköpotkulautailun pysäköintiä tulee kehittää. Suunnitteluperiaatteeksi ehdotetaan, että yhteiskäyttöisten sähköpotkulautojen pysäköinti toteutettaisiin aina pyöräpysäköintiä kauemmaksi kohteesta, esimerkiksi kauppakeskuksen ovesta tai aseman sisäänkäynnistä. Tämä oli lyhyt yhteenveto mun diplomityöstä. Muuhun voi olla yhteydessä, jos jäi jotain kysyttävää. Kiitos.